päivä, uudet kujiet. Etuvalon tummensin. Seuraavaksi kuvat, että miltä se näyttää. Noin, nyt olette nähneet kuvat. Tein siitä tommosen tossa. Ja swingi vaihtunut, ketjut tullut, eturatas löytänyt paikkansa. Tässä oli valmiit paikat iskarille pikkusen edempänä, niin tää nyt on tasaisempi. Tai silleen kun se ottaa tosta pukilta pois, niin runko on vaakatasossa. Niin jätetään toi swingi pois. Tää ei ole nyt kokonaan meikäläisen tekemä, se löytyy osakasasta, mutta vahvike hitsasin tuolta noi saumat. Kun siihen oli joku räkinyt, niin mä vedin noi saumat tonne uudestaan. Niin. Ketjun kiristäjät on ottaa mukaan, niin ketjut nyt on vielä löysällä. Mutta joo. Tältä tää näyttää nyt ja josko me sitten tässä jaksossa päästäis ajamaan. Mä tein pienen kikkakonstin tohon bensapumppuun. Nyt pitää odotella ja katsoa, että toimiko se vaiko eikö. Sitten viime videossa en maininnut, mutta tässä on tätä vanhaa alkukäyrää nyt ahtoputkena tulossa. Tehdään se tosta mustasta raudasta ja vaihdetaan sitten alumiiniseen, jos saadaan sitä välijäähytin kennoa jostain, kun sen kuitenkin joutuu tekemään siinä kohtaa uusiksi, ja jos ei sitä löydy, niin sitten voidaan hifistellä muuten vaan alumiinista tää uusiksi, tai miten nyt tehdäänkään. Niin. Mutta näillä opeilla tähän jaksoon ja palataan kohta. Siinä on se ahtoputki nyt täppäiltynä. Otan se seuraavaksi irti, hitsataan ympäriinsä. Sitten mä voisin käydä hiekkapuhaltaa, jos tonne sisälle nyt on jäänyt jotain rösöjä. Niin ottaa hiekkapuhaltaa sen ja ehkä jopa suunnitelmasta vähän maalia pintaan. En tiedä. Mutta ainakin saumataan seuraavaksi. Ahtoputki nyt saumattu ja hiekka puhallettu. Tonne sisällekin voitin suunnitella. Mä pistän pikkusen maalia pintaan ja annetaan sen kuivua, niin voidaan laittaa se tuohon lopullisesti nyt sit. Tai lopullisesti ja lopullisesti. Kuitenkin voidaan laittaa se paikalle seuraavaksi. Revin tossa päällistä pois, niin aika rapea, mutta ne on tää penkki. Jos tästä saisi edes nää kiinnikkeet pelastettua, niin voisin tehdä itse vaikka ton penkin rumman. Meinaa. Pitää koittaa pelastaa nuo kiinnikkeet ihan kun otan ne. Jos ne olis käyttökelpoisia. Se olisi hiekka puhallettu. Takakiinnikkeetkin on hiekka puhallettu. Ja tämän verran jää tästä penkistä jäljelle. Sitten tuli huomattu, että tää saadaan väliä tänne runkoon. Mä pistän tuon keskeltä poikki tossa. Näyttäis olevan itse asiassa halkeamakin. Mä pistetään keskeltä poikki ja lyhennetään. Tai kavennetaan oikein mittaiseksi se lohon liia. No tehdään se nyt eka. Hienosti mahtuu Volvon takapenkille. Lähdetäänpä jo. ...22. päivä maaliskuuta. Liittimiä. Uusi bensapumppu. Ja tämmönen imutorvi. Manki ei koskettu. On rakennettu välissä vähän Volvoa vaihteeksi. Mutta joo. Eiköhän se olisi aika ruveta vähän sitäkin katsomaan, että mitä saatais sille aikaiseksi. Niin. No en nyt edes sano mitään. Palataan kohta. Tässä uudessa bensapumpussa näyttäisi olevan ihan tismalleen sama liitin kuin tuossa entisessä. Taas tuosta vaikka
testiksi. Sitten kuunnellaan, että onko se napaisuus vielä oikein, että pyörähtääkö. Tai sitähän nyt ei vielä näe, että onko napaisuus oikein, mutta jos se edes pyörähtää, niin se on hyvä. Joo. Ja tossa on nyt noin kiinnikkeet, niin tehdään tälle ihan kunnollinen paikka. Nyt sitten jatketaan näitä johtoja, jos tarvii, lyhennetään jos tarvii, mutta kuitenkin silleen, että täältä tulee pulteilla ihan kunnolla kiinni jonnekin. Ja nyt alkuun vedetään ihan suoraan vaan tänne suuttimelle toi letku, ettei tule tämmöistä mitään paineensäädin viritintä vielä. Ja koitetaan päästä tällä ajamaan ja katsotaan, miten se käyttäytyy. Loogisesti ajateltunahan sen ei pitäisi toimia, kun ahtopaineen mukaan ei nouse toi bensapaine, mutta jos tällä pääsisi eteenpäin, niin se olisi jo saavutus. Ja sitten samalla seurailtaisiin täältä, että mitä toi meidän ahtopaine sanoo. Vai sanooko mitään? Hehe. 30.6. On pakko sanoa, että ei kyllä tapahtunut mitään. Ei yhtään mitään. Ysi on saatu pois alta. Talli on pikkusen siivottu, niin jotain tekemistähän sitä piti keksiä. Niin tässähän meillä on tää meidän mallikas hieno turbomonkey. Viime videossa on viime klipissä on tainnut esitellä tuota uutta bensapumppua. En muista tarkalleen, että mitä kaikkea on aikaisemmin jo puhunut. Mutta täällä on tää meidän uusi bensapumppu kytkettynä tälleen oikein tilapäisesti ja hienosti. Vähän niin kuin kaikki tässä on vieläkin tälleen räpellettynä. Niin sieltä menee tonne suuttimelle letku ja tulo tulee ja paluu näin. Ja täältä kun me laitetaan siellä meillä tavara liikkuu oikein hienosti. Eli napaisuus piti vaan vaihtaa näistä piuhoista ja vetää sitä letkut, niin meillä menee aine tuolla sisässä. Eli toisin sanoen tässä en ole nyt saanut mitään muuta kuin tuon bensapumppu paikalleen. Ja tää moottorihan ei ole meillä vielä ollut käynnissä kertaakaan. Niin pitäisiköhän meidän seuraavaksi sitten katsoa, että lähtisikö se tulille, kun nyt on tuo bensapumppukin. Ehkäpä. No, kyllähän se tuntuisi käyntiin lähtevän. Läppäriä ei ole nyt mukana. Ne ei päästä kahtelemaan näitä säätöjä. Ja mitä tosta nyt näkyy tosta meidän ahtopaine-mittarista, niin oliko 0,4 jo painetta tälleen paikallaan kerrettäessä. Mutta sehän nyt ei oikein meinaa mitään, kun se on nimenomaan tässä niinku vapaassa kerrytyksessä. Että toivotaan, että siinä kohtaa kun päästään niinku ajamaan ja oikeasti väännättämään tätä näin, niin periaatteessa se voisi työntää ihan oikeasti jopa painettakin. Mutta joo. Läppäri nyt sitten seuraavaksi mukaan ja kahtomaan tuota tyhjäkäynnin säätöä kohdalleen. Ja ennakkolampulla voisi ennakonkin katsoa, että missä se huitelee, kun tähän ei ole kertaakaan vielä katsottu.
Ja sitten villiveikkaus, että tuo moottori pitää levättää seuraavaksi, kun sieltä ei vapaata taho löytyä. Ja olisi se silleen aika hyvä ehkä muutenkin käyttää auki, kun tässä 150-sessä moottorissa tuntuisi olevan vähemmän puristusta kuin siinä mun rakentamassa 115-sessä. Ja se nyt ei ole sitten, no se nyt ei ole kovin hyvä juttu, että se on näin päin mennyt, niin se varmaan tuo moottori levätetään jossain vaiheessa seuraavaksi ja vaihdellaan sinne tietenkin tiivisteet ja koitetaan saada siitä niin kuin toimivaa. Joku järkevähän olisi tietenkin tehnyt siihen 115 sen tämmöisen uuden setin, mutta ei kai siinä pitää rakentamista olla. Joo, se istuu siinä nyt ja niin, katsellaan.